Hei vaan ja tervetuloa melomaan. Katsotaan vähän läpi näitä varusteita ja sitä, miten tuohon lähdetään sitten tuohon kajakkiin sisälle ja melomaan turvallisesti. Tässä ensinnäkin on vähän tätä varusteistoa, mitä on hyvä olla mukana. Vesipullo. Sitten on kartta, aina hyvä olla vesillä. Lisäksi mulla on aina kännykkään ladattu appi, mistä voin paikantaa itseni tuolla maastossa. Tärkeä pakollinen varuste on liivit, kelluntapukine ja jos tässä on tämä haararemmi, niin se laitetaan kiinni. Näin. Ja napakasti sitten liivi kiinni. Hyvä on olla aina meloissa ainakin yhdellä tämmönen vesitiivis kännykän suojapussi. Jos nyt sattuisi jostain syystä tulemaan uimareissu harvemmin, mutta joskus näin voisi käydä. Sitten laitetaan tämä hame päälle, eli tämmönen suoja, peitto, aukkupeitto. Ja laitetaan aika ylös, napakasti säädetään tästä. Ja jos on ekakertalainen eikä harjoitellut kaatumista, niin suosittelen laittamaan vaikka roiskeiden takia tämän etuosan kiinni. Sitten meillä on mela. Melassa on tämmöiset säädöt täällä, mahdollisuus laittaa, kohdalle löytyy helposti melonta-asento. Eli silloin kun sulla ote on vähintään 90 asteen kulma tuossa kädessä, niin silloin se on sopivan leveä melomiseen. Ne merkit voi laittaa siihen kohtaan. Vähän laittaa tuohon vettä, niin tää liukuu paremmin. Sinulla on luettavissa täällä tää teksti ja terävä kulma ylöspäin vasemmassa kädessä, silloin se on oikeinpäin. Yläkäsi suoristuu ylös noin silmän kohdalta. Ja oikea käsi on kääntävä käsi, eli oikea käsi tekee käännöstyön. Eli tämä loivakulma menee aina tuohon veteen ensimmäisenä. Tietysti hyvä on olla vaikka kuivasäkissä vaihtovaatteet, varusteet, varsinkin tälleen kylmän veen aikaa. Niin niitä voi laittaa tänne aukoihin täällä takana. Ja tämä on vesitiivistä, suletaan hyvin. Niin kengätkin kannattaa laittaa tuonne aukkoihin ja jos nyt on kesä lämpimällä ja kevyet kengät, niin voin laittaa tähänkin, että saa rantautuessa nopeasti sitten otettua tästä kengät. Ja sen jälkeen meillä olisi tämä säätötoimenpide, kannattaa tehdä tässä laiturilla. Eli täällä on nämä polkimet, mistä saa tukea melottaessa. Melonta-asento on aina pieni etukeno. Saat voimaa siihen melomiseen, ei taaksepäin. Se on lepoasento. Polkimella on jalka ja tämä kulma on polvessa silleen, että se osuu tämä jalka tänne tämmöisen tuen alle. Täällä on pehmuste ja tänne kajakin reunaan. Ajatus olisi se, että se tuki lähtee täältä jaloista, täältä laiteen kautta ja sen vartalla pystyt sitten ohjaamaan tuota kajakkia. Täällä on tämmöinen lippa, jonka mä käännän keskelle, jolloin otan kiinni sitten polkimesta ja se liikkuu siinä telineessään. Laitan nyt johonkin asentoon ja lukitsen sen lipan takaisin ja testaan ihan käytännössä, että mille se tuntuu tää asento. No aika hyvin osu kohilleen tuo arvio ja laitan toisen sitten samalla tavalla samaan kohtaan. Ja nyt mulla olisi hyvä melonta-asento. Kaikkien kohdillaan, niin sitten lasketaan kajakki tuonne vesille. Näin. Asteudu nyt näin. Ja sitten laitetaan täältä joko pelkkä etuosa kiinni ja tähän selkänojan taakse takaosa, jos ei ole harjoitellut sitä käännöstä ja pelastautumista. Tai jos laitat sen kokonaan tuo aukon, niin takaosa kiinni ja se pujotellaan tänne tasaisesti napakasti, että vesi valuu täältä ohi. Tämä kahva jää tänne eteen. Eli jos kaatuu, otetaan kahvasta kiinni nopeasti eteen ja ylös, jolloin aukko lähtee irti. Ja sitten voisi lähteä melomaan. Sitten palautetaan tämä kajakki. Työnnetään se ensin näin oikeinpäin tuonne kohdilleen ja sen jälkeen kipataan tämä vielä ympäri. Näin. Näin. Ja sitten palautetaan välineet, liivi ja pussi ja mela tuonne välinevuokraamon safaritalle.